Moikka! Tervetuloa jälleen Kauneustuben kanavalle. Minä olen Miss Annie ja tällä videolla aion kertoa teille mun vuoden 2015 lempparituotetta. Nämä tuotteet on valittu sillä perusteella, että ne vaan tuli mieleen sellaisina oh my god, ilman sitä en olisi voinut elää. Tai sitten jotain, että no tämän mä löysin nimenomaan nyt tässä vuoden 2015 aikana. En käy kategorioittain asioita läpi, teen myöhemmin sitä omalla kanavallani. Koska jos mä lähtisin tekemään sitä tässä, niin tämä video olisi hirmu pitkä. Ei, jotta tämä nyt ei menisi liian helpoksi, niin vaikka mulla on nyt tavallaan 15 tuotetta, niin sit mä livautin sinne mukaan pari ylimääräistä ihan silleen, että no mut jos sä tykkäätkin enemmän tämän kaltaisesta asiasta tuon sijaan, niin sit tämä tai tämä on halvemmasta hintaluokasta, mutta tosi hyvä silti. Kun on niin vaikea valita jo tiivistää. Mutta sitten asiaan. Aloitetaan meikki pohjasta, koska se on loogista. Päästään heti ensimmäisenä kategoriaan, johon valitsin kaksi tuotetta, jotka vastaavat aika pitkälle toisiaan, vaikka eivät sitten... No joo. Makeup Foreverin Step 1 Skin Equalizer Smoothing Primer, tämä harmaa tuubi. Tää on nyt sitten niinku se... Oh, tämä on niin mahtavaa ja ihanaa ja se silottaa niin loistavasti ja lisää meikin kestoa, mutta eritoten silottaa niin loistavasti. Toinen, joka sitten on samankaltainen, mutta huomattavasti edullisempi, on tämä L'Orealin Nude Magic Blur Cream Instant Flawless Perfector. Se myöskin silottaa ihoa, se vaan on ihan yhtä tehokas kuin tämä Move. Mutta se on silti kyllä kans tosi hyvää. Et jos mulla ei olisi tota Mufea, jos mulla olisi varaa siihen, niin sit mä ehdottomasti hommaisin tämän. Ja koska olen high maintenance, niin hän mulle riitä yksi primeri silloin, kun mä teen meikkipohjaa, vaan mä käytän kahta. Lumenen Arctic Sun Skin Tone Perfector, ihan sävyn heleyttä, ja tämä on sävy numero 10, Honey Glow. Ja niin, mulla oli tapana koko vuoden oikeastaan, silloin kun mä halusin, että niinku, tämä meikki on niin kuin, yeah. Niin silloin mä käytin aina ton silottavan primerin tähän näin, nenän vartta pitkin alas otsalle, koska täällä tämä on se alue, jossa minulla on eniten epätasaisuutta, pikkusen ehkä leualle. Ja toki saatoin käyttää toisinaan ihan koko kasvalle, jos mä halusin just sellaisen niin kuin, pinnan, jossa ei ole niin kuin mitään. Mut tässä mulla on isommat huokoset. Ja sitten tää hohtoa tuova primeri lähtien täältä poskipäältä, jotta sinne saadaan sitä nostetta ja hehkua, mutta sitten saatoin myöskin laittaa sen vielä päälle tähän keskelle, koska ne on kasvoissa korkealla olevia kohtia, joten niihin halutaan tuoda valoa. Ja sitten minusta tuli sileä, mutta hehkeä. Eli siinä oli kaksi tuotetta mun laskutavalla. Kolmas, tämä mulla menee aina tonne... silmänaluspeitevoiteen alle. Tämä on Mäkin Prep and Prime Highlighter, Bright Forecast. Mutta vaikka siellä lukee, että highlighter, niin tää sävy näyttää mun silmänalusilla yleensä pikkusen silleen persikkaisen oranssilta. Ja siitä johtuen mä tosiaan laitoin sen peitevoiteen alle, koska se neutraloi siellä sen tummuuden, ja sit kun laittoi peitevoiteen päälle, niin sit oli semmonen... Eli tämä menisi niinku ihan pikkusen tuohon kaikkein tummimpaan kohtaan ja sitten siitä blendaus ja sitten siihen peitevoide päälle. Ja se hoiteli tummat silmän aluset taatusti pois yhdessä peitevoiteen kanssa. Ja tämä on minun tuotteeni numero 4, Mäkin Pro Longwear peitevoide. Ilman tätä, there's no life. Tämä pysyy paikallaan, se peittää, joskaan se ei peitä ihan tarpeeksi. Kun mä haluan niin sellaisen, niin että siellä ei niin kun näkyisi siellä silmän alla tummuutta ollenkaan, niin siihen tämä ei oikeastaan yksinään riitä. Ja tehokkaampaa on käyttää se niin kun taittosävy sinne, tai neutralointisävy alle ja sitten tämä päälle. Ja sitten mä yleensä, mulla on sitä kahdessa sävyssä riippuen just, että missä vaiheessa mun itse rusketusta ollaan menossa. Että silloin kun on kalpeat päivät, mä käytän NV15 ja sitten kun on ruskettuneet päivät, niin NV20. Ja sen lisäksi sit mä laitan tämän silmän alle, niin mä teen sellaiset niin kun korostukset. Taas nämä samat alueet, posket, nenän vartta pitkin alas otsalle, vähän leukaan.
tai no ei oikeastaan posket, no posket, ihan miten sen ottaa. Että se mun niin kun silmänaluspeite voidaan oikeastaan nämä kolmiot tässä alla. Ja sit se pysyy paikallaan. That's the thing. Se pysyy paikallaan, se ei ole täällä silmänalusalueen juonteissa, se ei lähde päivän mittaan pois. Pikkusen kun laittaa puutaria päälle. Ja muut peitevoiteet lähinnä ärsyttää mua yleensä, koska ne on siellä juonteista ja sitten vaan jotenkin niin häviää päivän aikana. Meikkivoide. Rimmel Lasting Finish 25 Hour Nude. Tätä mainitsin obsessioissa useamman, omissa obsessioissani siellä omalla kanavallani useamman kerran. Tämä on pitkäkestoinen. Se ei tee ihosta sellaista jankkisen näköistä, mutta se silti peittää mukavasti. Tämä on toi, kun siinä on valkoinen korkki, niin se on medium coverage. Ja sitten taas punaisella korkilla, niin sit se on täyspeittävä. Mä oon tykännyt tästä, jos on valkoinen korkki, ja tää on itse asiassa jo tyhjä. Sieltä ei oikeastaan tuo enää mitään. Siinä on ihan kiva tuoksukin itse asiassa. Joo. Ja tosiaan, se pitkäkestoisuus ja sit se, että se tekee sen niin kuin nätin näköisen pinnan, joka ei ole semmoinen paksu. Se ei ole täysin matta, se on semmoinen vähän enemmän luonnollisen kuultava, mutta ei kuitenkaan kiiltävä. Korostusväri ehdoton suosikki tänä vuonna on ollut MAC:in Perfect Topping. Tykkään tästä vähän lämpimästä sävystä, joka tässä on. Verrattuna. Mä käytin kyllä tosi paljon Soft and Gentleiäkin myöskin MAC:iltä, koska mä jostain syystä tänä vuonna on halunnut olla, yleensä jos mä laitan korostusta, niin mä haluan olla silleen niin kuin BAM! Ja sit jos mä halusin kevyemmän korostuksen, niin sit mä käytin MAC:in Cream Color Basea sävyssä. Ehkä Hush. Ja sitten seuraava pohja asia on väline, Beauty Blender. Mä otin Beauty Blenderin aika silleen hiljaa varovasti. Mä olin silleen, että kyllä mä tästä tykkään, joo, tää on hyvä. Mutta et mä tiedä, onko tää niinku niin paljon parempi kuin meikkivoidessivelin. Enkä mä nyt edelleenkään sanoisi, että se on niinku silleen, että tälle ei enää tee mitään tällaisella meikkivoidessivelin, jolla mä aina levitän meikkivoiteen, eli tasapäinen tiheä kavuki. Mut on se vaan muuten hyvä. Tää ei ole tällä hetkellä kasteltu, mutta se on käytetty, joten se on likainen, iu. Joo. Sillä vaan tulee mahtava jälki. Siinä on tosi kätevä tämä toinen pää, jolla pääsee tuonne silmänalusalueelle. Se nappaa ylimääräiset tuotteet mukaansa, mutta sitten kuitenkin pitää sitä tuotetta tarpeeksi siinä paikallaan, jotta ei ole silleen, että mihin se hävisi? Onko se täällä mun sielessä? Niin, joo. Ja sitten just kun pomputtaa sitä tuossa iholla, kun levittää meikkivaihdetta, niin se on mahtava. Sillä pystyy, niin kun, jos tulee rajoja, niin pikkusen vaan pyörittelee siinä vaikka poskipunan rajan päällä. Se häviää. Se on ihan mahtava pieni työkalu. Ja mikään niistä kopioista ei mun mielestä ole toistaiseksi vetänyt tälle vertoja. Ei niin kuin alkuunkaan. Jatketaan työkalujen parissa. Käytän paljon erilaisia siveltimiä. Rakastan mun MAC-siveltimiä, mun Sigma-siveltimiä, mun Sedona Lace-siveltimiä, mun Elfin-siveltimiä, Coastal Sensin-siveltimiä. Mä on paljon erilaisia siveltimiä eri brändeiltä, joita olen käyttänyt pitkään, mutta nämä kaksi on ollut sellaisia, joita mä hommasin nämä varmaan viime syksynä. Ja voisin sanoa, että nyt niin kuin tämän vuoden aikana rakkaussuhteemme on niin kuin silleen lujittunut. Eli nämä on Duroin siveltimet. Thanks for having a number. Tällä saa nyt tehtyä aivan mahtavan, ohuen, tarkan rajauksen ja kissan siivet. That doesn't sound. Pystyy muotoilemaan, sillä voi tehdä tosi kivasti tuonne sisänurkkaan tosi ohuita juttuja. Sillä voi maalata huulet ihan supertarkasti. Tää on semmonen niinku tarkan neidin sivellin ehdottomasti. Mä en oo koskaan tykännyt käyttää rajaukseen tällaista, mikä on niinku pyöreäpäinen, joskin littana. Mä oikein, mut tuli joskus Maybellinin linerin mukana ja mä olin silleen, no. Mutta tämä, this is good stuff. Toinen on sitten toinen tarkan neidin sivellin. Tämä on maailman pienin töpösivellin, ja mähän kutsun töpösiveltimeksi sellaisia niin kuin pencil brush, sellaisia tosi pienikärkisiä siveltimiä.
Se on niin... Sillä voi smudgeta linerit. Sillä voi jälleen kerran tehdä tosi tarkkaa työtä erilaisissa asioissa tuolla. Ja alaripsirajalla se on ihan mahtava. Toisaalta sit jos haluaa just tehdä sitä tosi tarkkaa työtä jostain syystä jossain tuolla luomivaossa. Mun lemppari kosmetiikkanesteeni tänä vuonna on ollut Makeup Foreverin Aqua Seal. Waterproof Liquid Converter. Eli tällä voi tehdä just luomiväreistä nesterajauksen tyyppisiä. Sillä voi irtoluomivärit tehdä sellaisiksi mössöksi, joita voi käyttää luomella. Sillä voi kiinnittää glitterit luomelle niin, että ne pysyy. Mä käytin mun Halloween-meikissä, mä vielä niin kuin taputtelin useamman kerroksen tämän avulla. Se, mitä mä en ollut koskaan huomannut aikaisemmin, kun mä olin laittanut vaan silleen kevyesti yhden kerroksen glitteriä, niin sit kun laitoin useamman kerroksen, niin sieltä oikeesti, tai sit se oli vähän vanhentunut se neste jo. Anyway, siitä jäi oikeesti vähän semmonen, että tarttuuks mun luomi tänne ylös kiinni. Et siinä on sitä tahmasuutta, mikä pitää ne glitterit paikallaan. Ja sit siinä on vielä niin hyvä se pito, että sit kun mä tulin illalla kotiin ja lähdin poistamaan sitä 3 kerrosta glitteriä, ja se oli vähän semmonen, että jos vertaa jotain shimmer-kynsilakkaa siihen, että poistaisi glitter-kynsilakkaa. Koska se tavallaan se poistoaine ei mene sinne glitterin alle silleen, kun se on vähän isompi jakoinen ehkä, tai en mä tiedä, jotenkin tälleen. Mutta siis se oli niinku, se oli oikeesti vähän vaikeeta. Kyllä se sitten sieltä siis lähti, mutta et, tää on ihan loistavaa. Tämä on nyt vanha tuttu suosikki. Mä oonhan koko ajan, että mä oon toisella kanavalla. Siis heille, jotka ovat minun videoitani aikaisemmin katsoneet, niin tämä Nyxin Jumbo-kynäsävyssä Milk on taatusti tuttu. Se on siis voidemainen luomivärikynä. Se on täysin matta valkoinen. Ja mä käytän tätä tosi paljon tähän niin kuin sisänurkkaan kirkastamaan, välillä myös kulmaluulle. Tai sitten jos haluaa jonkun tosi kirkkaan värin koko luomella erottumaan hyvin, niin tämä. Se on vaan, siinä on niin paljon pigmenttiä, se on niin ihana voidemainen. En kuitenkaan koskaan käytä tätä ilman pohjustajaa, koska se on niin voidemainen, se todennäköisesti lähtisi niin kuin menemään luomivakoon. Luomivärejä. Makeup Geekin foiled luomivärit. Mulla on tässä paletissa 2, 4, 6, 8 kappaletta. Näissä on niin kuin niin... crazy amazing pigmentit, ja ne on niin hehkuvia ja loistavia ja pehmeitä, ja ne voi olla vähän niinkin pehmeitä, että ne menee helposti rikki. Ei saa tiputtaa, mut sit taas... Makeup Geekin foil luomivärit, oh my god. Muutenkin Makeup Geekin luomivärit on kyllä tosi hyviä, ja mä just muistin, että mun olisi pitänyt mahuttaa tähän myöskin Makeup Foreverin luomivärit sen jälkeen, kun ne uudistui tuossa joskus. No siitä alkaa varmaan olla jo vuosi, kun ne tuli ne uudet. Ja sit ehkä maaliskuussa ne tuli tänne Suomeenkin ja... Ja niissä on niin paljon pigmenttiä, ne on niin smooth and amazing. Mun vuoden 2015 käytetyin paletti, Lorakin Pro 2. Mä haluaisin kovasti ostaa itselleni joululahjaksi sen alkuperäisen Proon, jossa on lämpimämmät sävyt, koska oikeastaan mä tykkään enemmän lämpimistä sävyistä kuin tällaista kylmemmistä. Toisaalta tämän paletin avulla mä löysin niinku tollaset vähän kylmemmät sävyt, ja tää Cool Grey-sävy täällä on aivan mahtava. Tää paletti noin yleensäkin, koska siinä on ihan mukavan kokoinen peili. Se on tosi sleek, se ei paina paljoa. Tietysti osittain tämä on siis mun käytetyin paletti tänä vuonna, koska tää oli niin helppo laittaa käsilaukkuun, niin sillä pystyin tekemään meikin bussissa. Tämä siis ennen kuin olin mäkillä töissä. Joo, ja sit siinä on kaikki tarvittava, ja ne luomivärien laatu on... Good, I can love you. Tää on sitten bonuspaletti, koska tätä mä en oikeesti ehtinyt käyttää ihan niin paljon. Mä sain tän ensin lainaan ystävältäni, kiitos Ilona, Eyeshadow and Flame Blogista. Urban Decay Electric. Jos tykkäät kirkkaasta väreistä, niin nämä on superpigmenttisiä. Näissä on, joo, siellä on niitä kirkkaita sävyjä. Mutta mä olin mäkillä töissä siinä vaiheessa, kun mä ostin tän. Ja mä en voi oikeastaan siis käyttää tätä töissä. Ja koska mä oon noin 5 päivää viikosta töissä. I miss you guys! Okei. Okay. Tämä
Tämä hassu tyhjä ripsipakkaus on lähinnä merkkinä siitä, että kun mä nyt linkkaan tonne alas sellaisen Exo Beautyn ripsipakkauksen, jossa on 5 erilaiset ripset. Jos olet tekoripsiaddikti niin kuin minä, niin se pakkaus on aivan mahtava, koska siinä saa niin kätevästi 5 erilaiset ripset, joita voi niin kuin kuljettaa mukana. Koska jos tykkää tekoripsistä tosi paljon, niin matkaankaan ei pysty lähtemään ainoastaan yhdellä parilla, koska mitä jos otan dramaattiset ripset, tai mitä jos niitä pitäisi olla tosi kevyet, tai mitä jos sä haluat enemmän volyymiä tonne noin, tai sä haluat niin kuin pistää kahdet päällekkäin. Ja se pakkaus, kun siinä on niin monta eri tyyliä. Gold Diggerit on yhdet mun suosikki, mut mun tarvii hommaa tälle vuodelle uusi pakkaus, niitä voi käyttää monta kertaa. Vieläkään mä en oo niitä käyttänyt loppuun asti. Viimeinen asia. Mä en oo aikaisemmin ollut kovin kova huulten rajaaja, mut sit ilmeisesti kun jonkun asian ottaa tavaksi, niin siitä on hankala päästä eroon. Ja ton mä oon saanut töiden kautta. Tuo mä sain valita töiden kautta. Ja sit mulla on muutama rajauskynä lisää laukkujen pohjilla ja ainakin Kiss Me Quick puuttuu, joka on ihan mahtava kirkkaan punainen Pro Longwear. Nää on muuten siis Mäkin rajauskynä. Ja Mäkin huulten rajauskynät on se, mihin mä oon nyt viime vuoden aikana keskittänyt energiani, koska niitä löytyy niin hirveän monissa sävyissä. Koostumusta, niissä on kahdenlaista, on Pro Longwear, joka on just tosi pitkäkestoinen. Ja sitten on se tavallinen, joka ehkä tuntuu loppujen lopuksi vähän mukavammalta huulilla, kun se ei niinku jämähä siihen huuleen silleen. Ja niissä on no, enemmän ehkä värivalikoimaa edelleen. Ja ne on vähän edullisempia. Eli Kiss Me Quick Pro Longwear puolelta kirkkaan punaisena. Tällä hetkellä mulla on Stone. Vuosi 2015 tullaan ehkä muistamaan vuotena, jolloin oli jotenkin cool matchata huulet ja kulmakarvat. Sitten on InSync, semmonen nudehko vaaleanpunainen, mikä on tosi mahtava. Sitten Night Moth ei ole tässä, se on ihan mahtava, semmonen oikein tosi tumma. Ai, se on täällä. Tumma huultenrajauskynä. Whirl, jos tykkää sellaisista Kylie Jenner-huulista. Ja sitten semmoista kuin Magenta. Mä käytän Mäkin Rebelin kanssa, joka on ihan mahtava syksysävy. Tai sit ympäri vuoden loistava väri. Joo, värivalikoima ja rajauskynien laatu on point. Tältä videolta jätin pois myös Maybellinein Falsies ripsivärin vedenkestävänä, koska siitä mä oon puhunut hirveän paljon aina kaikkialla. Ja Makeup Storen Smoke Luomivärin, jota käytän aina varjostamiseen, koska sekin on ollut mulla käytössä semmosena päivittäistuotteena tosi pitkään. Joten sit se on vähän niinku, et kuinka kauan sitä samaa asiaa voi jankata. Miljoona tuotetta, joista olisin vielä voinut hyvin puhua, mutta mennään nyt näillä. Kiitos paljon, että katsoit. Tilaa Kauneustuben kanava. Oikein mukavaa joulun odotusta kaikille. Moi moi!